olen Pikku KK ja tervetuloa katsomaan minun videotani. Niin kuin olette huomanneet, minä olen ollut aika lyhyellä, siis aika pitkällä tauolla. Mutta joo, kevät on jälleen tulossa. Jee! Lumi on jo pian sulamassa ja niin kuin näette, lunta ei ole enää missään. Joo, no oikeesti sitä on melkein joka paikassa, joka mua ärsyttää, mutta mä en ole ainakaan enää niin jäässä mitä ennen. Monet eläimet palavat eloon niiden talvihorroksestaan. Niinpä minä haluan kysyä teiltä, mikä on teidän lempparieläimet? Minä vihaan muurahaisia, vaikka ne ovatkin jotain hyönteisiä tai ötököitä, mitä ne nyt ikinä olevatkaan. Mutta muurahaisyhdyskunta on tulossa ja minä aion taistella niitä vastaan. Minä aion mennä läheiseen Prismaan ja ostaa sieltä banaanin, josta teen itselleni haarniskan. Taistelen muurahaisia vastaan, enkä lepää ennen kuin kaikki muurahaiset on tuhottu. Sain juuri nyt tiedon reporteriltani Pikku KK:lta, että uusi muurahaispesä on havaittu, eli lisää vastustajia on tullut alueelleni. Minun pitää puolustaa aluettani ja käydä Prismassa ostamassa banaani, että saan itselleni haarniskan. Joten minulla on nyt vähän kiireitä, menen Prismaan ja ostan banaanin. Ja joo, sit mä alan taistelemaan niitä vastaan, joten nähdään sit seuraavassa videossa. Moi moi!